No, katsotaan sitä hieman myöhemmin. Kisan viimeiset pisteet ovat kuitenkin jaossa Terhille ja Pekalle. Viime vuoden tangomarkkinoiden sävellys- ja sanoituskilpailun voiton vei Veeti Kallio kappaleellaan Tango Maria. Olkaa hyvät! Antanut yhdenkään koskettaa, en osannut rakkautta tunnistaa. Sinun puulesi ja hellät suudelmat herättävät tunteet unestaan. Maria, Maria, tunsin kuinka jotain puuttui. Sä pimeyteeni annoit mulle tähden. Loistava Maria, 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 kaikki maailmassain muuttui. Ja tiesin valoon, nyt jos koskaan lähden. Vaikka hiekkalasissa vähenee. Maria, Maria, tunsin kuinka jotain muuttui. Sä pimeyteeni annoit mulle tähden. Loistava Maria, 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 kaikki maailmassain muuttui. Ja tiesin valoon, nyt jos koskaan lähden. No niin, nyt on tulkinnat kuultu ja sitten on pisteiden jaon aika. 7-6 Sami ja Heidi johtivat ennen duettofinaaleja. Aloitetaan teidän pisteistä, kun lauloittekin ensin. Mitäs meinaatte? 10 virhettä sinne oli kätketty, jotka olisi pitänyt löytää. Löytyykö? Totta kai ne löytyy. Virhet löytyy. Mutta korjasitteko ne oikeiksi? Jos on... Yksi oikein. No, on mä positiivisempi, mä sanon 5 pistettä. No, totuus on kuitenkin se, että te saitte ikään kuin molemmat yhden, koska te saitte 2 pistettä. Ei ole totta. Miten olette niin huomioon? Ei ole totta. No, päädytte 9. Teidän pitäisi saada 4, että voitatte. Montako saitte 10 mahdollisesta? Kyllä mä nyt toivottavasti veikkaan, että me vähän paremmin saatiin kuin nuo. No, päästetään kaikki piinasta. 10 pistettä! Eli tämän kertaisen kilpailun ovat pisteen 16-9 voittaneet Pekka Mikkola ja Terhi Matikainen. Suuret kiitokset vierailusta myöskin Sami Heinonen ja Heidi Pakarinen. Kiitos.